Ja vielä uutisia Puolangalta. Katulampuja on hikottu ja pyöriä on varastettu. Tekijää ei tiedetä. Tämä on osa Puolangan piinaavaa ratkaisemattomien rikosten sarjaa. Seuraavaksi urheilu-uutisia. Lähialueilla on tapahtunut outoja sattumuksia. Tavaroita on kadonnut öisin, ikkunoita on rikottu. Mitä erikoisimpia asioita? Tekijää ei tiedetä. Tässä on tilaisuus näyttää etsivätöitäni. Moi Liisa, arvaa mitä meillä kävi. Meiltä katkesi valot. Niin meilläkin. Hei, mikä tuolla sun takana on? Hiljaa. Älä sekaannu asioihin, jotka eivät sinulle kuulu. Lopeta etsivä hommat ja tule keskiyöllä hylättyyn varastoon tai et näe enää kaveriasi. Kuka hän on? Ja miksi hän sammutti valot? Uutisia Puolangalta. Juuri tulleen tiedon mukaan omitusten rikosten tekijät ollaan saatu kiinni. Sitten urheilua. Elias Tappahan on laittanut todella mainosti NBA:ssa Pulssin paidassa. Miten muuten keksit osoittaa sitä konnaa lampulle? Tällaiset hämärätyypit eivät kestä valoa.